Ja oikein paljon tänne Sonic and All-Stars Racing Transformed pelun parin osaan 5, jossa viime kerralla kävimme Super Monkey Ballin, Sonic the Hedgehogin, Shinobin ja uudelleen Sonic the Hedgehogin maailmoissa. Ja tässä osassa jatketaan näitä kisoja. Täällä on pian avautumassa joku tämmönen konsolin modi, mitä ei mitään haju, mikä ihme se oikein on, mutta siihen on vielä vähän matkaa. Mutta mennään nyt tuohon ylempään kisaan. Täällä on Jet Set Radiosta Graffiti Crew kisa, niin käydään katsomassa, kummoinen tämä sitten on. Mennään mediumilla. Ja otetaan nyt sitten tähän vaikka, onko se muuten tällä ollut kertaakaan? En mä tiedä, mutta mennään PD Showlla tällä kertaa sitten, kun mä en ole varmaan, onko mitään mennyt vielä kertaakaan. Kyllä, nyt ollaan, tämä näyttää vähän erilaisen kenttä nyt, kuin silloin, kun käytiin niissä jossain haasteissa. Niin, nyt on vissiin vähän monimutkaisempi ja vähän siistimpikin ehkä. Niin mielenkiintoista, miten niinku täki eikö, että kentät ikään kuin muu on vähän erilaisesta riippuen haasteesta ja tämmöisestä, että tykkään siitä erittäin paljon. Vähän hauskaa vaihtoa, pistän tuossa 3 ja nyt tossa saadin boosti, yeah! Mahtavaa. Mennään tänään kyllä siistittää kenttä kyllä myös. Ja minimappi näyttää erittäin mutkaiselta, mikä kyllä on mielenkiintoista. Ei ole ollenkaan sitä, kummassa se oli silloin niissä haasteissa, että semmoista, mutta ihan hauskaa, että muuttuu. Ja on kyllä erittäin myöskin ahdas tämä paikka, että ei mahu niin menemään oikein noiden kanssa niin mitenkään. Minkä takia kaikki tulee mun kanssa samalle puolelle? Minä haluaisin mennä rauhassa. Jee, no siinä ei olisikaan tätä stuntia. Okei, mutta siinä kannattaa tätä stuntia, jee, yeah, mahtavaa. Ja varmaan tässä kannattaa, kyllä, helposti kannattaa. Jee, mutta se sinne. Ja sitten okei, okay, tää on varmaan yksi niinku sanotin sekaisimmista kentistä, missä mä oon tähän mennessä pelannut. Mut niinku siinä on siisti kuitenkin, että tällainen niinku talojen katolla ja näyttää olla myös harmaata minimapissa, että tuli niinku muuttumakin tää kenttä ja niinku, että sit se menee lentokentolle ja niinku, tää kyllä on siisti kenttä. Ja näyttää siistiltä. Mut vähän kyllä sekainen niinku sitä, mitä tässä mennään niin eri tasoissa ja sitten on ahdasta ja jännittävää, että jännittää kyllä. Mutta jos mihin mä sitten voisin tämän ampua, voisinko ampua sen sinuun, Alex Kid? Kyllä voin, mahtavaa. Sulla on raketti ja sä missasit mut siitä, hyvä. Hyvä beat, mahtavaa. Isot hienot driftit sinne. Ja ja onks osa lähtöruutu? Onhan, siinä päässä on tokalle kierrokselle. Hienoa, ei näyttänyt koko kenttä niin kuin tästä nyt vielä muuttuvan, että onks säkin semmonen viimeisen kierroksen muuntuminen. Tossa, no saatiin ainakin blowfishit pois sieltä, mikä on mahtavaa. Jee, käänny, PD Joe, mä en tiedä, että amparit vähän ikävästi siellä, no joo, pakko tohon oli, se oli niin siinä. Mennään mut tätä reittiä, mihin tää vie? Tää vie ainakin eri paikkaan. Jee! Yeah. Sain tehtyä siitä vielä tommosenkin. Ja mennään tänne suuntaan sitten tällä kertaa. Mutta täällä ei tiputa kuitenkaan. Melkein tiputtiin, herra jästäs. Melkein tiputtiin taas, mut ei kuitenkaan. Hyvä, hyvä. Sitten on mun taas tossa perhanan dronit. Ja mä myöskin häviämässä ja sitten me ei päästä sulla hyppykään läpi. Hyvä, hyvä. Hyvin menee. Mutta minkööt. Sitten ainakin yläreitillä on, siitä ei päästy enää yläreitillä. Sinä lähdet sinne teille sinne. Pakko kyllä päästä saada vähän näitä sijoja tästä kiinni. Koska saa ainakin tämän, mikä on erittäin hyvä. Mikä ihme torvi töyttäisi tällä oikein. Siitä teille si heippa! Okei, nyt tää on niin paljon kivempaa tää All Stars League, koska nyt jokaisella on erilainen tämä justiinsa. Jokaisella on kuitenkin eri toi isku, minkä se tekee, vaikka siinä on sama idea jokaisella, että muuttuu lentokoneeksi, on kuolematon, mutta jokaisella on toi oma iskunsa, mikä on siistiä. On kyllä siistiä. Tää on siisti peli kyllä, täytyy kyllä se taas jälleen kerran sanoa, että kyllä tää on ei tää sinällään mun mielestä parempi kuin Mario Kart 8. Mutta on tää niinku kuitenkin ehdottomasti Mario Kartin jälkeen niinku paras karttipeli. Ja tiedä kyllä tosittain niinku parempi kuin Mario Kart. Niinku esimerkiksi tää niinku näitä ajoneuvojen muuntuminen on mun mielestä otettu tässä paljon paremmin kuin Mario Kartissa. Ja tässä niinku sit niinku hyötyäkin ja eroa siihen pelaamiseen kuin Mario Kartissa. Ja siis niinku että tää mission mode vaan on niinku niin siistiä kuin mitä Mario Kartissa ei jopa. Siinä on niinku DS:ssä on mission mode, mutta minkä takia mission mode ei voi olla tullut vielä jatkossakin? Koska niin kun, se oli DS niin yksi parhaimmista asioista, Mario Kart DS. Mä en niin ymmärrä, minkä takia se piti ottaa jatkoista pois, mutta
Silloin periaatteessa se oli myöskin viissa, mutta se oli sidottu nettiin viissa, mutta tota, olisi niin, kuin niin, että niin kuin Mario Kart 8 tai 7:ssakin niin olisi niin, kuin niin paljon vaan missä sen ton muuntumiskohdan. Olisi niin siistiä niin kuin vaan tehdä niin kuin tämmösiä tehtäviä. Mutta ainakin tässä nyt pääsee, mikä on erittäin mahtavaa. Ja mentiin Axkillin kanssa molemmat samaan autoon, mikä on siistiä. Jee, jee, ja maali kakkosena, mahtavaa! Hyvä PD show. Mahtavaa. Crazy Taxi mä oon kuitenkin pelannut, että niinku se on vaan ainoa näistä Segan peleistä, mitä mä oon pelannut. Mulla on ollut se, kun Sega on Humble Bundle, niin sitä kautta tullut pelattua tätä. I win, kyllä. Se on niinku, Crazy Taxi on niinku mahtava peli pelattuna koulussa. Se alatti niinku tota, koulussa tosiaan, kun me jokaisella omat läppärit, siellä saatiin Graffiti City Location Unlockediksi, niin aina kun on jotain joku tylsä tunti tai jotain, niin läppärillä pelaa tota Crazy Taxia, niin se sopii hyvin sellaiseen pelaamiseen. Ja, mutta älkää ottako mallia minusta, opiskelkaa tunnollisesti. Mitäs me seuraavaksi? Meillä tota, varmaan tämä portti avataan, niin ja kun tässä mennään visi seuraavaan maahan, eks mennäkin? Koska nyt niinku, joo, warp gate. No ei mennä seuraavaan chapteriin vielä, koska mennään, meillä on vielä avaamatta täällä ylhäällä nämä reitit täältä. Mun lukataan toi gate, ja tästä seuraavaan kisaan, joka on Snowball Shakedown Billy Hatcherista and the Giant Egg. En oo ikinä sitäkään peliä pelannut, mutta näyttää kivan talviselta kentältä. Kukas me otetaan? Alex Kidd näyttää hyvältä Billy Hatcher-hahmolta, niin otetaan Alex Kidd nyt tähän taas. Billy Hatcher and the Giant Egg, ja kunnon joulumaa ja vähän framerate kärsisi tossa äsken, mutta ei se mitään näyttää jouluiselta piparkakkumaalta. Jee, siellä on Billy Hatcher-hahmoja, tai jotain tommosia, sen mä tiedän Billy Hatcher, se on just tämmösiä jotenkin kanoihin liittyvä juttu, mut en tiedä sen tarkemmin mitään, että hauskaa, missä on tämän kautta mennä, mennään vaikka tänne. Katsomaan, mihin tämä meidät johdattaa meidät talvimaahan, joka on niin ihanaa ja on niin kiva driftata. Lalalalala. Rakettiin siitä, heippa! Ja siellä joku muukin sanoi toiselle heippa, mutta sen on ollut minä harmittavasti. Vähän myönteisesti tuntui, mutta ehdittiin kuitenkin silti tekemään vielä. Mikä on erittäin mahtavaa, koska Alex Kidd on hyvin stunttaileva ihminen, mutta amigo ei ole. Ja nyt meillä on kaksi tällaista, mutta se sinne yksi jahtaa, mutta olkaa taakse toinen. Mitä ihmettä, missä me mentiin veneksi, mä ajattelin niinku lennetääks me, mutta ei sentään. Moikka Ralph, mitä sä huudat siinä mulle? En tiiä. Törmättiinkin jonkin, että tänään tärtisistä tätä niinku tää luola. Tää on niinku paljon juttuja ja hienoja, nyt meillä on hieno boosti ja sit meillä on sitä seinää ja Boostaa ja siitä räjähde. Me ei varmaan osu mihinkään, mutta ei se mitään. Nyt tällä kyllä osutaan. Tästä ei. Joku longshot osutti me johonkin sille. Hieno. Driftaa. Joo, siitä niin kiilataan kakkoseksi suoraan. Ja nyt meillä on baseball batti. Hieno. Mä en tiedä, olisikohan tuo varmaan odottaa, että me saadaan seuraava. Mennään tällä reitti seuraavaksi. Olisikohan tuo varmaan odottaa, että saadaan joku seuraava ase ennen kuin tän käyttää, mutta ei se mitään. Okei, toi ei ole ollenkaan hyvä reitti. Tiputtiin siihen neljänneksi. Tota, note to self, älä käy tuota reittiä. Ja siitä tuo boosti ja tails. Siinä voisitko odottaa minua ystävällisesti, olisitko niin ystävällinen. Tosta saat, eikö tässä saitaisi stunti. Noin. Se oli toi, jota saatiin juuri. Mahtui tekemään se stuntin. Mä en tiedä mikä ihme siinä pomppis, mut ei se haittaa, että on taas näitä hemmetin näitä. Sanopas yllättävän aggressiivisesti mun hemmetin. Mut tota, Ei se mitään. Kyllä tämä on erittäin aggressiivinen peli. Ehkä se on 3. En mä tiedä, että täytyy yrittää tehdä nopeammin ensi kerralla, jos mä haluan yrittää saada 3 boostistuntia tehtyä. Sitä on niinku liian ahdas reitti niinku venellä. Tai niinku Alex Kiddin tai venen, niin tää niinku kääntyi tosiasiassa aika huonosti. Että ei niinku mikään oman paras sella siinä asiassa. 3 lumipallon. Ralph, haluatko lunta? Ilmeisesti haluat. Haluatko joku takana tuleva lunta? Ei ilmeisesti halua. Haluaako sinä lunta takana jossain? En tiedä. Ei varmaan välttämättä halua. Noin, mutta siellä edessä oleva ainakin haluaa saada. Amigo haluaa ainakin saada dronin. Mikä on hieno. Amigo on kiltti, koska hän tykkää droneista. Nyt mennään tätä alareittiä, koska tää on paljon parempia. Mukavampia saadaan vielä siitä. Kakkosboosti. Huhkusi meidän se blowfishi. Mutta ei se mitään.
Tää on, mä en tiedä mitä, tai siis tää on ihan ok kenttä mun mielestä. Ei tässä kentässä ei mun mielestä mitään niinku selvästi ihmeellistä. Mä en tiedä mitä mä missasin noin ampparit, mutta tota, ihan hyvä missasin. Mutta tää on niinku ihan tämmönen perushyvä kenttä. Tässä ei oo niinku mitään huonoa eikä tullu niinku sinälleen mitään niinku sinälleen hyvääkään. Että ihan mielellään täällä ajelee, mut aika semmonen niinku mitään sanomaton tietyllä tavalla. Ja niinku se osuu totta. Mulla täytyy niinku varoina näissä näin, ettei saa tehdä noita. Nyt se oli joku Genesis, kun sain kolmistunut tehtyä. Mutta täytyy kyllä vähän varoa ton Blowfishin eteenpäin ampumissa, kun se ikävästi kimpoi noista seinistä. Amigo, ota siitä sinulle Blowfish. Sinä tykkäät siitä. Minä tiedän, että sinä tykkäät siitä. Se on erittäin hyvä. Osuutko sinä siihen? En tiedä, mutta nyt mä tuonkin boostella Ralphin, mä voin räjättää sit suoraan pois. Niin ihan sama, vaikka sä olet boostinut ihan hirveästi käytettyä, mutta onkin saan Ralphin räjäyttöön, mikä on se pääasia. Jee, onks tossa maali? On siinä vissiin se. Jee, pääsen niin kolmanneksi. En tiedä mitä sä siinä huudat, Alex, mutta kiva, että huudat. No et sä kyllä mulle kertonut mitään, mutta se on hyvä, että sä uskot itteesi, se on se pääasia. Genesis, triple standage while transforming into a car or boat. Ai, okei. Okay. Et siin tossa pitää niinku vielä olla niinku transformaantumassakin. Chili Castle saatiin uudeksi locationiksi. Ja saatiin kasino meille hienoksi auki. Meillä on 23 tokeni, oh my god. Mut mä en tiedä kantaaks mun versuksesta vielä käyttää, koska sieltä soi niitä toi asioita saatiin käyttöön. Niin ei käytetä vielä versukseen, vaan mennään tota... Mennään, avataan se nyt tuosta. Mennään nyt suoraan vaan kisaamaan sen. Taitaa se on Sonic the Hedgehogista vai oliko? Joo, Seaside Scrap. Selvä, ja nyt tota, meillä on kerran versus kokeiltu, niin kuitenkin ihan hard versusta. Eliminate Rivals in a series of showdown races. Kokeillaan, kummoisia on hard rivalit. Ja totta. Näihin versuksiin kannattaa olla joku, kenellä on hyvä speedi. Sonicin kyllä taitaa olla se paras speedi kyllä. Mun hahmoista. Tai sitten Speedy Joella. Miten Speedy Joe ja Sonic eroaa toisistaan? Sonicilla on parempi handlingi, mutta täällä on parempi boosti. Musta tuntuu, että handlingi on parempi tähän. Otetaan Sonic ja handlingi tähän näin. Se vaikuttaa hyvältä tähän rataan. Ja olemme täällä tutussa, mistä tämä koko matkamme alkoi perin ensimmäisestä kentästä, niin täällä olemme jälleen versuksessa Boost Start. Katsotaan, että kuinka hyvin onnistuu. Meillä on ekaksi Aimia vastaan. Selvä. Sinut minä kyllä voitan. Kyllä sinä et mun pärjää ollenkaan, kun minä täältä tulen nopsasti ja boostan siitä ja stuntteilen siitä. Ja pääsen sun ohi. Yeah! Mä myöskin huomasin eritoin tässä, että tuolla alakulmassa, vasemmassa alakulmassa on toi mittari, niin se, että kun välillä se niin kuin aika loppus, niin kuin, tai siis niin kuin tää, mä voitin ja niin kuin aika loppus, niin se tapahtuu aina silloin, kun toi mä pääsen tonne niinku tonne ihan huipulle, niin silloin tota niinku etäisyydessä mä pääsen sen niin paljon sen eteen, niin silloin se aina tota aina niinku voittaantuu ilman aikaa, ja tää on kyllä erittäin hassaa myös totta kai, kun hardi on yritetään selvästi ohi vielä 20 sekuntia aikaa pysyä sen niinku täällä etupuolella, vitsi kun mä missä noin aseet koko aika, se ei oo kovin hyödyllistä silloin, kun toi boosti ase täytyy varoittaa, että mä joudun sen eteen tai mitään. Tai niin kuin sen lähellä, niin mä pidän tätä lähellä, että mä pystyn ampumassa sitä mun ohi. Noin, tää pakottu ei mennä tänne suuntaan, mikä on hyvä. Ja sitten voitto, jes! Tää vaikuttaa ihan semmosen niinku OK-haastavalta ainakin vielä toistaiseksi, että ei ole niinku liian helppoa, mutta ei myöskään liian haastavaa. Siinä olet sinä ja minä ammun ohi. Totta kai, niinhän se menee. Niinhän se aina menee. Knuckles, you will be dead soon. Ja vitsi, kun aset on niin helppo missalla. Vähän toivois kyllä niinku välillä niinku isompaa hitboxia noille aseille kuitenkin. Että tota, se auttais kyllä. Lumipallo, noin siitä kuulit Knuckles, hienoo. Mennään taas tälle puolelle. Nyt alkaa tää vissiin tää Super Sonic Racing biisi tulemaan tässä biisissä, mikä on erittäin mahtavaa. En tiedä, yritin kuunnella, mutta Winner! Päästiin ilmeisesti tämmönen vihreällä aloittaa, jota en huomannut katsoa, mutta olette siellä Shadow on seuraavana meidän passa. Kyllä, sinä kuole nyt, heippa! Et kuole kunnolla, mutta kuole nyt, ei kun ampuisi vähän ohi. Ei se mitään. Meillä on 50 sekuntia aikaa pysy sen edellä. Siitä asennu nyt. Vihdoinkin sain toi asennu, on tää lumipallo.
Sonic Racing. Tuutko sä mun ohi, niin mä voin sulla lumipallossa tuut mun ohi. Noin! Yes, siitä. Ei sä pystyt vieläkin mun ohi silti. Mä tuun täällä vielä. Issa, menen niin kovaa. Boosti. Joku hyvä se nytten. Mulla on vielä yksi lumipallo täällä, okei. No se meni ohi. Ei vitsi, että sampu mua. Okei, nyt mua pelottanut, kymmenen. Tos pakataan 2 tuntia, ei missattiin. Blowfish, no se ei nyt hirveesti mua auta. Eliminated, mutta toi oli kyllä niinku ihan sopiva haastava siinä suhteessa, että tota, mun mennään kuitenkin, että päästä eteenpäin, niin katsotaan todellakin, mitä tapahtuu, kun level up. Mod unlocked, balanced mod. Okei, okay. Driving skill, yeah, weapon skill, yeah. You got the horn, leveled up a character. Selvä. Mut mennään ihan vaan mediumilla, että ei jäädä nyt ihan hirveesti jumiin näihin kisoihin. No niin, Amy, sut mä nyt pystyn tästä aika nopeasti kyllä tappamaan, koska nyt ollaan mediumilla, niin nyt ei pitäisi olla mitään vaikeuksia sua hoita tästä pois alta. No siitä noin hyvä, jes. Fireworks, nyt jos otat mun ohi, niin mä mun sun fireworksit. Mut ethän sä et varmaan mitenkään ohi tule, koska mä oon niin nopee. Niin nopee. Me ollaan ihan sieltä pian vihreällä. Ja siitä on winner. Ja Knuckles, you will be dead. Minä ammun siitä sulle tota, siinä on suora linja. Box, heippa. Ha. Et hirveesti mahtanut mulle yhtään mitään. Siitä saadaan uusi ase. Ihanaa, että ryhtään sinne ja hienosti vetää valot siellä. Silmukoita, mutta mä en niistä nyt välitä, koska pian on nyt on tässä vihreällä ja pian tonne päästä tonne huipulle. Viimeiset driftit siitä vielä. Ja siitä ollaan voittaja. Ja Shadow. Sinä olet seuraava. Ei mulle pidä opettaa mitään mun paikkaa. Ammu sinä, jees, hyvä. Sitä ammu sua uudestaan, no ei ammukkaa. Siitä ammu uudestaan, no ei ammukkaa. Se on, mutta nyt mä ohitan sut silti näin. Ihanaa. Yllättäen nopeasti toi kun meni niinku tälleen niinku, että oli vaikea ohittaa sitä niinku tälleen mediumin näki. Pystytkö mä tohon noin niinku, jos mä ammun tohon taaksepäin. Sit tohon Shadow, se ei osu siihen, ei ku osu se, okei hyvä. Yeah. Mahtavaa, hyvä Sonic, päästiin se läpi. Melkein kun päästiin hardillakin läpi se, että täytyy yrittää seuraavassa versuksessa myös hardia, koska se on lähellä. Kyllä mä haluan tehdä sen myös uudestaan joskus. Ja katsotaan, että saaks mä niinku nääks myös sitä, mitä niinku hyötyä tosta oli tosta niinku level upista. Tätä modissa se niinku puhus. Mut en sit niinku tiiä, että tää niinku mikäköhän se mahtaa olla. Ainakin me tunnulokattiin tänne uusi ja just saada yhdellä tähdellä saadaan auki Shadow. Se antaa meille Shadow tottakai. No siinä on meille Shadow. Mut mä en tiedä, onko niitä, näyttääks tää niinku tää, miten tää licenssikaan tai mitään niinku sitä, että näistä niinku modeista. Ei varmaankaan. Katsotaan, että jos se on sitten seuraavan kisan kun mennään, niin jos jotenkin sillä saa sitten vaikuttaa jotain. Mutta tulkaa mukaan ensi kerralla, kun jatkamme Sonic Sega All-Stars Racing. Ei oo Sega siinä nimessä, se oli vaan ekassa se oli Sega nimessä. Mutta tulkaa mukaan ensi kerralla, kun jatkamme uusien kisojen parissa. Tarvitaan mennä seuraavaan maahan, koska tota nyt ei, tänne ei vielä päästä tätä avaamaan. Mutta tosiaan, tulkoonkaan ensi kerralla, kun menemme uuteen maahan, ja siihen se on. Moi!